Tervetuloa pelien maailmaan. Täällä Tikkari Hirmu pelataan Mr. Repun kanssa. Ollaan tällaisessa serverissä. Ja aloittiin tässä päivä sitten. Mutta meillä ei kuitenkaan taloa. Onko sulla sitä mustetta? Annakko ne? Joo. Huis. Joo, tehdään talo heti kun tulee päivä. Mä vihaan näitä pikkuzombeja. Niiltä ei saa yhtään mitään, ne on hyödyttömiä. Niistä ei hyödy mitään. Ne on vaan ja on hullun nopeita ja tappaa nopeasti. Huitalla on 3 creeperia samassa. Täällä on ihan naisisti näitä creepereitä. Hei, seuraa mua, seuraa mua. Mene jonkin puun päälle nopeasti. Ei. Mene nopeasti puu. Sä voit olla vaikka siinä puussa hetken. Ai backi. Niin joo. Back. Zombi! Itse kun tää sade lagittaa, niin nää. Tänne kuolee kun sade lagittaa. Kuolis hämähkä. Noin. Nyt mä värjän. Niin. Me kaikki kuollaan tänne. Koks mua skeleton? Tehdään maan alle ekaksi. Hit. Ei. Kun mennään tehdään sellainen oma maini ja sit sinne. Skeleton. Joo, jos ehitää. Joo, tehdään vaan suoraan alaspäin. Joo, kivestä. Kiveä 3. 3 kiveä alaspäin. Nyt tee sinne sellainen hyvä. Nyt. Mä blokin ton tilaa hetkeksi. Laitan tänne soihdu. Blokkaan sen tuolla dirtillä. Onko sulla dirttiä? Annakko? Joo. Joo, tää on meidän nyt piilotettu base. No niin, mutta eihän kukaan niinku sitä tajua. Kuitenkaan sillä. Joo, laita. Kiitos. Joo, eka episode vedetään tässä. Joo. Mihin muusta noista slimeball... Miten slimeballista muuten hyötyy ees? Niin joo, sen. Jolla saa hevosen tuotua. Mä laitan tohon uuni. Niin saa sulatettua kaikkea. Joo, mulla on tässä tää chesti. Mä laitan sen tuohon. Mä laitan sen kyllä tuohon.
Saako se sitä auki? Joo. Otetaan sinne kiveä. Mulla on tossa muuta. Ei kun laitetaan, ettei kukaan muu saa. Se modify. Sitten nimi. Tollei. Pitääkö siellä laittaa vai kyltti vai jotain? No minulla ei lue, kun mulla noi tyytit tuli tossa vahingossa auki. Mihin väli? Se modify, ei tuu väliä. Sitten oikeastaan tulee väli siihen nimeen ja se modify väliin tulee. Ei. No se on tuo arku auki. No se on tuo arku auki. Se on 2 rautaa, joka antaa satula. Mä lähden tekemään mainia. Varmaan voitais lopettaa tää jakso tähän ja se olisi varmaan tältä erää. Moi!